Mikä oli Viipurin pamaus? Vuonna 1478 Iivana III oli alistanut kaikki muut Venäjän ruhtinaskunnat Moskovan suuriruhtinaskunnan alle. Hän suuntasi sen jälkeen katseensa Viipuriin, josta asutus oli levinnyt Pähkinäsaaren rauhan rajojen yli. Tanskan ja Norjan kuningas Hannu I halusi myös Ruotsin kuninkaaksi, joten hän liittoutui Iivana III kanssa vuonna 1493. Syyskuussa 1495 venäläiset hyökkäsivät Viipuria vastaan. Noin 20 000 hyökkääjää piiritti linnan sekä muurein varustellun kaupungin, jossa Knut Possen johdolla 3000 puolustajaa taisteli urhoollisesti. Monta hyökkäysaaltoa torjuttiin, mutta lopulta 30. marraskuuta tykit mursivat kaupungin muurit. Taistelun edettyä muurien sisälle tapahtui yhdessä kaupungin torneista suuri räjähdys, joka pelästytti venäläiset hyökkääjät ja sai heidät jättämään aikeet Viipurin valtauksesta. Oliko räjähdys taikuutta, merkki pyhimyksen suojeluksesta vai tulee sytytettyjä tervatynnyreitä? Sitä tarina ei kerro, mutta Viipuri sai olla loppusodan ajan rauhassa.